Ampu, mutta se oli piilostuu alhaalla, se on vissiin yksi. Siellä on alhaalla äijä sitten. Kimi, hei! Vasemmalle, jotka vasemmalle siitä, vasemmalle. Siinä, siinä, siinä välissä ylhäällä, siinä, siinä. Ihan just se äijä. Hyvä, just näin. Ei tarvii älä ota turhaa, että se pystyy revaan mua enää. Mä tapoin yhden stormiin. Ilkka, sä oot yksin vastaan, et sä kerkeen meidän respaa, jos kerkeet. Sä oot yksin vastaan, kaksi vastaan yksi, Ilkka. Voi hoida molemmat. Älä mene repaa, älä mene enää revaamaan. Älä mene enää sinne. Mene sinne taloon kämppimään. Ai se on ylhäällä. Takana, käänny ympäri juustopää. Vittu, sä pelleilet. Pumppu käteen vittu! Pumppu sä oot siinä talossa! Vittu, sulla on neljä kutia pumpussa! Ota se sininen pumppu! Ilkka perkelee! Harmaa vittu tattikalli! Mitä sä teet? Käänny ympäri nyt vittu! Käänny ympäri! Hiljaa ja huutako sieltä talosiren! Mene hermo saatana! Mitä sä teet? Ilkka, mitä sä teet? Jos se sanoo kattuun, saat sä vielä senkin! Ammu se! On ihan noobi vittu! Mene nyt sinne johonkin, tee jotain vittu! Se on siinä! Vittu! Koita nyt tilkka, ota nyt pari sun loppuun kunitsin sun! Harmaa! Koska huutaa siellä saatana? Se on se vittu juustopää vittu! Vittu, jos sä tää voitat, mä ootan sulle räämä pulla, vittu. Missä vittu? Ei vittu. Oi jumala, älä vesi alueeseen. Käytä minisiä, älä iso mennä. Ilkka, älä sinne mene! Älä mene sinne alueeseen, vittu pätsi! Älä! Ilkka, mitä sä teet? Voi jumalauta! Vittu sä oot pitu idiota! Voi terve! Siis katot sä yhtään sitä peliä mitä sä pelaat? Nyt ei pelata sitä vittu Assassin's Creedia! Jätkä on joku harmaa haulikko, missä on neljä kutia vittu. Ja vittu aseita ympäri, ämpäriä, pyörä. Ja sit se ei ole sinne myrskyyn, kun piti mennä myrskystä toiseen suuntaan. Juu. Kyllä tää spede saa, mutta tää oli muuten ihan spede tää jätkä. Se oli siellä ihan vieressä. Eikä se ei ampunut Ilkkaa. Toi on niin helppo voitto kyllä. Mä menen kyllä lobin kanssa, kun se housuun kotsa. Muumilaakson tarinat osa kakkonen vittu. Mediä!